Joo, otetaan toi. Helsingin reumayhdistyksen kulinaariklubilaiset ovat kokkailleet yhdessä jo liki 18 vuoden ajan. Täällä ollaan jo täydessä tohinassa kulinaariklubilaisten kanssa valmistamassa päivän ruokaa, niin mitä täällä oikein tapahtuu? Täällä tapahtuu kerran kuukaudessa ruoanlaittoa. Tänään me tehdään tässä 2 erilaista keittoa. Toinen on tämmöinen juures-vihanneskeitto ja toinen on sitten siskonmakkarakeitto. Kuka on täällä sitten reseptivastuussa vai tuleeko ne yhteistuumin? Ne tulee ihan päästä. Se on ihan suoraan päästä, ei me mitään reseptikirjaa käytetä. Me yritetään tehdä mahdollisimman herkullista ruokaa sen takia, että me joudutaan sitä syömään itse. Siinä ei voi syyttää muuta kuin kokkia sitä. Aivan oikein. Ja sitten täytyy laittaa laakerin lehtiä 2 kappaletta. Tänne toiseen taisi mennäkin. Sinne meni jo. Laakerin lehdet. Täällä on aika suosittu tämä teidän kulinaariklubi, että kuka tähän on kerran erehtynyt tulemaan, niin ei ole oikein malttanut sitten lähteä pois ja ollut mukana jopa sen 18 vuotta. Mikä on tämän kulinaariklubin suosio? Hyvät kaverit. Hyvät kaverit, ei voi muuta sanoa. Juttu tuokin on kerran kuukaudessa. Niin. Pienenä vähän. Niin. Ja aina voittaa kotiolot. Te olette kaikki niin intohimoisia ruoanlaittajia, mutta teitä yhdistää myös reuma. Kyllä. Miten se reuma sitten näkyy täällä teidän kulinaariklubi tapaamisissa? Ei se oikeastaan näy. Enimmäkseen mustana huumorina, jos Joo. No me ollaan jäykkiä selästä, käsivarsista, nilkoista, polvista. Sormet on vähän vääntyneitä. Kuka se on virallinen keittojen maistaja? No niin, Sulo, sä voit maistaa tosta. Onko valmista, onko sopivasti suolaa, mausteita? Klubin, oliko vanhin jäsen nyt? Kyllä. Iältään ainakin vanhin. Miltä maistuu? Joo, hyvältä. Kyllä voi syödä. Ja porkkana kypsi. Voi syödä. Kasvisruoka on yksi, mitä reumapotilaille usein suositellaan, niin minkä verran teillä tulee täällä klubissa sitten jaettua ruokaohjeita ja vinkkejä? Ei paljon, ei me sillä tavalla hirveästi. Jutellaan tietysti ja me kokataan täällä sillä tavalla, että meillä on vähän kasvista aina mukana. Juureksia tai kasviksia. No, mä oon ainakin joutunut niin lihat jättämään pois, koska se vie toisella vielä alkoholia alla, että multa vie lihat. Tähän näyttää oikeastaan aika herkulliselta. Taas kerran onnistuttiin. Joo. Siskonmakkarakeittoa. Leipä on pöydässä. Ruoanlaiton lomassa kokkikaverusten kanssa on helppo jutella asiasta kuin asiasta. Kyllä se varmaan on se päivän vointi. Ehkä sanotaan tämmöisiä kuulumisia menneiltä viikoilta. Ja sitten näistä lääkkeistä, niin kuin mullakin on joka puolella on talenta ja veri vuotaa pitkin nahan sisustaa. Ja mulla on näitä ranteita leikattu, täällä on järjet molemmissa. Hankomies kyllä sanoi, että se olisi pitänyt se arpi tulla tohon noin, niin se olisi ollut kovan näköinen. Elämä on lyhyt ja reuma on ikuista.